Moi vaan kaikille, meikäläinen on Ets ja oikein paljon tervetuloa uuden Bedwars-videon pariin. Pitkästä aikaa taas uutta videota ja joo, en mä tiedä, tervetuloa vaan. Tere tulemasta sillä. Joo, no en taas sit miettinyt mitään aihetta tälle videolle, mutta joo, tervetuloa vaan sinne. Sen verran mä voin kertoa, että viime pelissä niin mä käytin tämmöstä häkkiä nimeltään Ole parempi kuin vastustava tiimi ja saa häkkisyytteet siitä. Tuli hyvä mieli, kun olin taas ihan mestari tässäkin videopelissä ja tapoin sen sillä, että hän sitten meni varmaan kotiin itkemään ja ei sitä varmaan päässyt vielä käymään. Mut joo, tervetuloa tosiaan uuden videon pariin. Lähdetään hakemaan timantteja. Mä oon tosi huono kaikessa pridkkaamisessa. Mä oon ihan superhuono tossa. Ei vitsi, miksi mun oli pakko yrittää vielä sitä tossa alussa. Tosiaan mä en oo mikään mestari tässä videopelissä, mutta mä tosiaan harjoittelen vielä ja Kyllä, musta vielä ihan sillain suhteellisen hyvä ajattelin tässä olla jossakin vaiheessa, mutta sen aika ei todellakaan ole vielä. Hohoja, mutta jos me kokeillaan tässä. Okei, no, jos kokeiltiin vasta tossa. No. Nyt mennään tänne, haetaan meille tästä sharpnessi meidän miekkaan ja ollaan iloisia. Siitä meidän shotgunsista ja sit tosta mä saan ton verran ja tosta mä saan tommonen. Ja sit me voitais ostaa noin ja sitten noin. Toi oli toinen, joo. Ja blokkejahan me tarvitaan tietysti, koska me ollaan näitä mestareita tässä pelissä ja sillä lailla, niin me tarvitaan tosi paljon blokkeja. Me luitetaan tää. Mä ajattelin, että mä kävisin midistä hakemaan vaan timanttia, kun emeraldeja, niin mä saan paremmat armorit. Että en ehkä tuhlaa noita kultia mitään rautaa. Mä en tiedä, onko siitä mitään niinku hyötyä varsinaisesti. Koska ei ne rauta-armorit ole läheskään niin hyvät kuin timanttiset, joten ehkä me mennään vaan tänne keskelle. Haetaan täältä sit paremmat. Ei haitakaan. Ei, tosiaan ei haita. No, siinä meni ne. Emeraldit ja timantit. Kokeillaan asiaa uudelleen. Mä en siis tosiaan oo ehkä ihan näin huono, mitä tää tässä videossa näyttää, mutta koska mua jännittää ihan hirveästi taas, kun ei oo vähän aikaa tullut tehtyä videoita, niin se sit näkyy tälleen. Tosi huonona. Huonona pelaamisen. Joo, tosiaan kävin äsken yhden lämmittelypelin tuossa pelaamassa ja se meni ihan sillä suhteellisen hyvin, kunnes se ei enää mennytkään, kunnes morvettiin targettaa. Lähdetään takaisin päin, koska tuo punainen näyttää tosi uhkaavasti menevän meille päin. En mä kyllä vielä lähde pakoon, en mä sitä sano. Se alas. Punaisella on vielä sänkyytön. Ei nuolasta niin kuin tipahtaa. Mä näköjään painoin vähän, kun se on vähän väärää nappulaa. Jos olisi voinut käydä vähän huonommin. Onneksi ei tällä kertaa käynyt. Meillä on 4 emeraldia. Me tarvittaisiin 6. Me käydään tästä hakemaan pari. Me otetaan tää tästä vielä. Sitten me mennään, koska me saatiin tässä olla timanttinäkkäystä. Toisaalta sen yhden emeraldin, mitä me tarvittaisiin.
Nyt mä en niinku halu pudota maahan, tai maahan kuin voidiin, koska mulla on näin monta emeraldia, mutta musta tuntuu, että niin tulee käymään kumminkin. Halusin mä sitä tai en. Mennäsin taas hypätä alas. Joten tää menee niinku ihan nappiin tää videopeli taas. Tosta noin. Tosta. Otetaan tosta nyt äkkiä se rautamiekko, vaikka me ei välttämättä sille ihan kauheasti tehdä tässä vaiheessa. Voitaisiin ottaa tosta itse asiassa ihan blokkeja lisää matkaan. Ja yksi tulipallo. Noin tonne. Hyvä on. Nyt mä voitaisiin rupea katsoa, että minkä värisellä porukalla on enää käytössä noin sängyt. Esimerkiksi punainen me voitaisiin tulla rektaa tästä. Ei me yllätty siihen. Tuo oli aika noloa, mutta ehkä mä pärjään just tämän häpeän kanssa. Mulla olisi nyt timanttimiekkaan varaa. Se on kiva. Okei, tää punainen meni omalle saarelleen tästä, joten me voidaan seurata sitä ihan hyvillä mielen. Mennä rikkoa sen sänky ja olla sen jälkeen iloisia. Moi! Okei, saatiin siitä se ensimmäinen tosiaan ja otetaan tosta toi. Ja onks täällä KB-stikkiä? Maksaa 5 kultaa. Ehkä mä en nosta sitä vielä. 3 emeraldia. Mihin me käytetään 3 emeraldia? Saadaanko me sillä? Ei. 3 manttia kai riitä mihinkään. No tää ehkä kämppää se tänne. Tässä nyt pääs käymään sillä vähän ikävästi, että me ei enää respawnata, jos me kuollaan, joten voidaan tavallaan laittaa all in tässä vaiheessa peliä. Tästä otetaan näin, mennään käymään takaisin. Okei, tuolla on jollain jump web potioni käytössä. Hoho, ja tää tulee olla todella mielenkiintoinen peli, tai sitten se tulee olla kaikkia muut kuin mielenkiintoinen, ja loppuu niin kuin ihan 5 minuutin sisään. Täh. Aijaa, mulla on toi. No ei me tarvita sit kuin enää 2. Otetaan fireballeja lisää, et voi spämmiä hyvin. Tosta tommonen. En näe ongelmaa tässä minun teoriassani. Kämpitään tässä tää 5 sekkaa. Sit katsotaan, elikkä meitä on keltainen ja minä enää elossa. Elikkä sit meidän pitäis puskea se keltainen rikki. Ja silloin vielä vissiin, joo, silloin sänkykin jäljellä, joten meidän pitää ihan oikeesti sit taktikoida tää jotenkin fiksusti. Se on mun heikkous. Okei, keltainen hyppäs alas. Okei, se ei hypännyt kokonaan alas. Älä nyt yhtään rupea. Okei. Meidän ei välttämättä kannata mennä puskea sitä ihan suoraan varsinaisesti, koska se käyttää fireballeja meitä vastaan. Mutta koska me ollaan taktikoivia, niitä ei kiinnosta. Mikä hätänä taas?
112 metriä, jaa. Se lähti vähän niinku pakoon sit vaan. Mulla on niinku varaa mihinkään nyt. Mulla on mihinkään varaa, joo. Lähetään nyt hakea sitten. Tää nyssy täältä. Ei se oo kyllä nyssy, se pelaa ihan fiksusti, koska se lähti pakoon, mutta tota, se on aika ikävää vaan. Musta tuntuu, että se PR-las. Elikkä sillä voi olla Ender-Rolleekin. Varaudutaan siihen. Mutta mä en usko, että sillä on player-trackeria niin kuin meillä. Ja 3 metriä. Se on siinä. Okei, 1v1 of the lifetime. Hei, mä voitin! Yes! Wii! GG! Oop! Ei mä selvinnytkään. Okei, mihin mä lennän? Mihin mä lennän? Okei, GG. Hei, kiitti kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos te tykkäsitte, muistakaa jättää tykkää, se toivottavasti tilasti myös kanavan. Jos te ette ole sitä vielä tehnyt, toivotaan, että tämä video saa nyt ainakin 2 näyttökertaa, koska musta tuntuu, että mulla ei ihan kauheasti näitä aktiivisia katsojia enää juurikaan ole, mutta koska mä nautin nyt tällä hetkellä Bedwarsin pelaamisesta poikkeuksellisen paljon, niin miksen mä sitä teille kuvais. Joten oikein hyvät, mikä päivä tänään on? Tiistai-iltapäivän jatkot, ja nauttikaa oloistanne ja pitäkää kiva päivä. Se olisi seuraava video asti, heipsuli, keiksuli ja tjaukkelis, ja moi moi.